Alright, C6 Drifting Corvette-projekti jatkuu. Yritetään tänään laittaa autoa vähän ajokuntoon, että päästään testailemaan sitä. Ja sitten meidän täytyisi oikeastaan tehdä tässä vaiheessa kyllä suunnitelma. Sillä alkaa olla kiire, pitää saada osia tilattua ja mietittyä, mitä me tullaan tähän laittaa ja tekemään sillä. Niin aloitetaan hommat. No niin, autohan olisi muuten oikeastaan ajokunnossa, mutta meillä on vuotava syyläri, tai ainakin oletettavasti se vuotaa, koska sitä nestettä siellä ei ollut. Lähdetään kokeilemaan, mistä se vuotaa, koska siinä ei varsinaisesti mitään vauriota näkyvää ole. Niin katsotaan, täytetään se ja katsotaan mitä käy. No en mä nyt onnistu löytää mitään vuotoja tästä, ainakaan näin, kun siellä ei ole painetta. Eli kun me ainakin tilapäisesti tää nyt laitetaan paikalleen ja kokeillaan sillä. Se on nyt siinä parilla panduitilla. Hyvin se siinä pysyy ainakin sen mitä tarvii. Voitaisiin laittaa tässä vaiheessa varmaan vedet sisälle. Sanokaa nyt joku, miten tää kuuluu avata. Mä oon varmaan pudonnut jonkun kehityksen kelkasta. En tiedä yhtään miten tää kuuluisi ilmata, mutta mä tein niin, että mä tätä tarpeeksi kauan puristelin niin kauan, että kaikki ilma tuli pois. Ja joku vuoto tosta nyt paljastui. Eli tuossa tulee tippa. Se tulee joltain tältä alueelta. Se on kuitenkin niin vähän, että me pystytään sitä tässä testailemaan aivan hyvin ja hankitaan siihen joku toinen syyläri sitten. Alright, mitä sitten tapahtuu, niin avataan vähän ovia. Ei nyt varmaan ihan hirveästi päästä cruisailemaan, kun tuossa on toinen auto edessä, mutta katsotaan mitä tässä tapahtuu. Kauhea huuto taas. Accessory modoon, no olkoon. Tässä pannaan tosta käyntiin. Sitten täällä varmaan mitään tekee. Ohjaustehostin toimii ihan hienosti, ei mitään. Täällähän tuntuu olevan ihan täällä kaikki vai montas siinä on 6 vaihetta. Katsotaan mitä täällä tapahtuu, eli öljynpaineet on, lämpötila, katsotaan lähteekö se nousee. Väittäisin, että se lataa. Airbagista arvatenkin totta kai valittaa, ei valittanut viimeksi, mä otin ne anturit irti, niin no. Tää muuten liittyy varmaan tuohon jousitukseen siellä
On kai se semmonen joku magneettinen systeemi. Ja täällä valoa. Kattoo. Ei paljon vuodassa syylärikään nyt. Taas. Hinnat on näissä painetta. Nyt tosi avata varmaan nyt. Irrotetaan tässä välissä nämä äänenvaimentimet. Eli tää oli joku Corsa-sportti. Näillä oli tässä jo vähän jotain kyselyykin ja meillähän nämä jää muutenkin ylimääräiseksi, niin otetaan pois ne ja katsotaan, jos joku käy hakemaan tästä. Nehän näyttäisi olevan tuommoisilla metallipannoilla. Joo. Sellaiset pöntöt sieltä tuli. Corsa. Nyt pitää tietenkin kokeilla, että miltä se kuulostaa ilman vaimenttimia. Ehkä se sen verran saa. Onhan ne siellä kiinni. Tää panna tuolta välistä vähän tiukemmalle, tuo liikkuu tuo toinen, mutta sitten päästään kokeilemaan. No niin, joo, auton kanssa ollaan nyt siinä pisteessä, että kaikki toimii. Mä en onnistunut enää uudelleen toistamaan sitä koodia tai mikäli ajoittikaan sen moottorin vikavalon tossa. Mä sitä ajelin tossa vähän edestakaisin ja silloin alussa kerran se hetken aikaa paloi se moottorin vikavalo. Se ei enää tullut takaisin, joten oletettavaa on, että koneessakaan ei mitään isompaa ainakaan ole. Ja mä tosiaan mulla sattumalta on tämmönen vikakoodin lukija juttu ja softat ja mä sain kaikki toimimaan tähän myös, eli vikakoodit pystyy lukemaan. Se on tosi hieno homma.
taisi suositellakin jossain, että kannattaisi heti laittaa se HP Tuners, eli semmoinen kunnollinen vikakoodien luku ja flässäystyökalu, jos aikoo tätä omaa ekua käyttää ja tavallaan sitä säätää. Mutta sekin on niin suolaisen hintainen, että 500, ja jos mä sen laitan, niin mulla kuitenkin toiveena ja tavoitteena olisi, että mä pääsisin ehkä tuosta auton omasta ekusta jossain välissä eroon, niin se ei oikein niin kannata. Että jos vaan budjetti mulla sallii, niin laitetaan siihen kunnollinen joku, no Max Eku tietenkin. Eli siksi tää oli niin loisto homma, että mulla nyt sattuu olemaan tää ja sain sen vielä toimimaan. Ja pystyn sitä niin kuin tarvittaessa käyttämään. Tuollahan ei mitään flashaile sinne, mutta kuitenkin, että voit lukea kaikkia anturiarvoja. Vähän sen verran vakoilin niitä arvoja, että saattaa olla, että lambda-arvossa jotakin, toisessa bänkissä jotain hämärää. Eli joko se anturi, ehkä todennäköisesti se on siinä kiinni, se ei samalla tavalla käyttäytynyt kuin se toinen. Niin joo, en ole muuten selvittänyt, että onko tässä laajakaista lambdat vai sitten ei. Että 2005, no välttämättä ei ole, voi olla ihan tavallisekin. Mutta joo, ehkä tässä kävi vähän sillä tavalla, että nyt on siis ihan vähän reilu viikko vasta kulunut, kun mä sain auton haettua itselle, niin tässä niin vähän ehkä yllätti se. Mä olin varautunut siihen, että pitääkö mun nyt alkaa metsästää ylipäänsä moottoria tähän, onko tässä sitä, tai vaihdelaatikkoa. Se mechanical damage, mitä se IAAI merkkasi tälle autolle, niin se heidän oman määritelmän mukaan tarkoittaa, että siinä on joko vaihdelaatikko tai moottori, siinä on joku mekaaninen vika. Eihän siinä nyt oikein ole. On muissakin autoissa siellä usein on vaikka joku syyläri tai joku tällainen hajalla, mutta ei sitä silti merkata mekaaniseksi viaksi. Eli ehkä aika hyvä tuuri sitten kävi vaan, että se oli joku tällainen virheellinen juttu. Niin ja sitten kävi toi rungon oikaisukin sitten jotenkin yllättävän nopeasti. Mä olin siihen vähän varannut, että mä varmaan pari kuukautta näiden asioiden kanssa taistelen. Eli tilanne on nyt se, että mullahan ei mitään kunnollista suunnitelmaa tälle, ei mitään oikein osia tai jotakin osiakin tässä nyt on jo siihen, mutta ei juurikaan mitään semmoista suunnitelmallista tekemistä. Nyt olisi niinku aika siihen lähteä sitten. Moni taisi vähän kommentoidakin sitä, että no miksei miksei tekisi vaan kesäautoa ja tieliikenteeseen, mutta en mä oikein taloudellista niin kuin järkeä siinä mun mielestä ei ole. Mä perustelen sitä sillä, että no verot 6-7 tonnia, mitä näissä nyt ainakin on vielä, aika paljon osia tähän keulaan, valot, kaikki maksaa ihan törkeänä, konepeltiä, lokareita, kaikki pitäisi varmasti tehdä kyllä niin kuin vähän niin kuin siistemmin tällä tyylillä, niitä nyt voi tuonne jättää. Eli monia juttuja, mikä maksaisi vielä paljon. Ja kaiken lisäksi, koska niin iso osa osista tässä korissa vaihtuu, niin käytännössä tarkoittaisi koko auton läpimaalausta. Ja nyt en yhtään ole vuosiin katsonut, mitä autonmaalaus nykyään maksaa, mutta jos sen teettää kunnolla, siinä on paljon käsityötä, paljon odotusaikaa ja tällaista eri vaiheita. Mä heitän, että 5 tonnia, jos sen haluaa kunnolla tehtynä. Ja itse en todellakaan ala enää yhtäkään autoa hiomaa pohjia. Tai nyt tämmönen lupaus, minkä mä varmaan todennäköisesti itse asiassa rikon, varmaan tuun tekemään tai pohjatöitä kyllä, mutta en siinä mittakaavassa, että mä tekisin jotain näyttelyautoa. Eli se on semmoisena iltatöinä, voi sanoa, että koko talven juttu iltatöinä melkein tehdä yksin pohjat. Tai ainakin sen verran mä siihen käytiin joskus aikanaan, ehkä
ehkä vähän suunnitelmallisemmin, niin se menisi jotenkin nopeampaakin. Mutta joo, ja autojen fiksaamista ja joppaamista joskus ehkä, tai fiksaamista ja nyt joppaamista, mutta kokeilu ei siitä kyllä, sillä hommalla ei rikastu. Ja mä melkein väittäisin, että mä tässäkin jäisin vaan tappiolle sitten loppujen lopuksi. Totta kai mulla olisi kiva kesäauto, mutta en tiedä, kesäautoja, eihän niitä nyt välttämättä pidetä 10 vuotta. Eli joskus se hetki tulee, kun se haluaa myydä ja vaihtaa johonkin toiseen ja niin päin pois. Eli mennään edelleen sillä suunnitelmalla, että ainoastaan rata-auto, eli ainoastaan sinne käyttöön. Ei tarvitse maksaa veroja ja tämmöistä niin kuin turhaa hienostelua tavallaan se asian suhteen. Eli lähdetään sitä tavoittelemaan. Mutta nyt pitäisi laskea sitten oikeastaan vähän budjettia, että mitäs me tähän laitetaan, mitkä asiat on pakollisia, mitkä olisi semmoisia kivoja juttuja ja paljonko niin kuin perse kestää laittaa rahaa tähän. Se on ainakin ensimmäinen tavoite, että ensi kesänä tämän auton pitää olla ajokunnossa. Eli mitään niin isoa ei voida nyt aloittaa, että se jäisi kesäksi sitten kesken. Siinä ei ole mitään järkeä. Eli me pitäisi saada se ajokuntoon. Mun pitäisi saada paljon ajettua tällä. Mun on pakko oikeastaan omia ajotaitoja hioa, jotta on sitten ehkä pokkaa mennä jonnekin kisoihinkin tällä. Niin katsotaan vaan sellaiset muutokset, mitä meillä on aikaa. Eli nyt tässä alkaa tammikuun lopuillaan ja mä sanoisin, että toukokuussa pitäisi jo olla jonkinlaiset testit jo käynnissä. Ja kyllähän se varmaan onkin. Siis eihän tässä nyt, herra estäs, eihän tässä nyt voi mennä niin kauan, jos me tätä vauhtia tätä hommaa tehdään. Mutta joo, laitetaanpa joku lista seinälle ja listataan vähän asioita. No niin, nyt siinä olisi vähän niin kuin kategoriat erikseen. Moottorissa oikeastaan niin kuin pakollisia ei kovin paljon ole, mutta niin monta esimerkkiä on tuosta, jossa toi LS-kone ikään kuin leviää siihen, että se ei saa tarpeeksi öljyä. Kattokaa vaikka Viitalan Mikon videoita, niin löytyy esimerkkejä ja Jenkeistä löytyy paljon, missä niin tapahtuu. Eli meidän on pakko saada joku tällainen järjestelmä, joka varmistaa sen voitelun. Ja kuivasumppu tietenkin olisi kiva, mutta se 3 tonnin hintalappu ei tule onnistumaan. Niin mä oon ajatellut, että sama mikä Viitalan Mikollekin taitaa olla, niin akkusumppu. Ja sattumalta no, mennään siihen vähän myöhemmin. Eli jatketaan listaa. Täällä naispuolella tietenkin voisi olla niin kuin vaikka joku kiva nokkapaketti. Saataisiin vähän LS2 vähän heräämään ja ehkä sounditkin vähän paremmaksi. No, voimansiirtoon tarvitaan jotakin sinne perään. Se perävälitys on tässä vuosimallissa just se heikko ja ajattelin yrittää sitä jollain ratkaisulla saada vahvistettua. Ei budjetti kestä sitä, että me vaihdettaisiin sinne vaihelaatikko, perää, vetoakselit. Se on aivan järjetön se kulu, mikä siitä tulee, joten otetaan mieluummin se riski, että se leviäisikin tuossa, mutta ei ihan niin, että etteikö sille voitaisiin jotain tehdä, niin laitetaan eli se olisi sitten, kirjoitan perään vahvistus. Mulla on siihen on olemassa suunnitelma, mitä sille voisi ehkä tehdä. Mennään siihen myöhemmin. No koriin tarvitaan tietenkin, pakko olla puskuri. Ja sitten ehkä täällä kivapuolella voisi olla korisarja. Alustapuolella
No periaatteessa ehkä se on täällä kiva puolella sitten, mutta tietysti joku PC Racingit totta kai. Jarrupuolella pakollinen hydraulinen käsijarru. Sähköissä ei ehkä mitään pakollista, me pystytään ajamaan tuolla alkuperäiselläkin setillä, mutta laitetaan siihen tänne puolelle niin Akseku tietenkin olisi mahtava. Ja johtosarjat, no erikseen. Pakoputkisto, siinäkään ei pakollista, kyllä se toimii noin, mutta laitetaan nyt vaikka headers. Eli jonkunlaiset peltisarjat ja putkisto. Rakennettaisiin siihen, saisi vähän soundeja kuntoon. Mitäs siinä kaikkea nyt oikeastaan on? Korihuku, no joo, ei unohdeta tietenkin, pakko olla. No se menee siihen. Joo, turvakaaret. Turvakaaret tehdään totta kai itse, niin kuin tehtiin viimeksikin. Mitäs muuta? No sitten lisätään vielä tänne semmonen kuin ohjaus. Ja siellä tietysti pakollisena on, näissä on ihan hirveän huono kääntyvyys, eli joku tällainen kääntyvyyskitti. Ja tietenkin tällä kiva puolella voisi olla joku täys lock kit. Joo, siitäkin kurkataan. Mitäs täältä löytyy? Täällä olisi tämmöstä jotakin SLR, jotain tommosta, ei täys lock-kitti, mutta saadaan lisää kääntyvyyttä reippaasti, eli niillä pitäisi pärjätä. Yksi mikä tuohon koriin oikeastaan on pakollista, niin meidän on pakko tehdä lasikuituhommia. Mä ajattelin tämänkin konepellin, mikä tuossa näkyy, niin ajattelin sen pelastaa vielä, mutta sitten mulla ei tule millään persekestään sitä, että jos mä jotain näitä kuituosia, mitä tässä on, niin radalla sitten vähän tärvelen, niin ei tule olemaan varaa hankkia joka kerta uusia, niin niissä täytyy tehdä lasikuitumuotit. Mä tänne koripuolelle. Ei pitäisi olla niin, eikä olekaan, ei niin vaikea paha homma. Työtä vaan paljon. No sellainen lista nyt tässä kohtaa tuli tehtyä ja mä lisäilen sinne asioita sit sitä mukaan, kun niitä tuossa matkan varrella keksii. Mutta tuossa nyt varmaan on semmoiset, mitkä ekana tulee mieleen ja silleen pakolliset. Ja mä laskin, että semmoinen jotain 5 ja 10 tonnin väliin varmaan pitäisi olla budjettia. Eli, ja riippuen vähän, että millaisia diilejä tuosta nyt sitten saa ja tuleeko hankittua kaikkia noita tai mitään noita ei-pakollisia tuosta. Mutta tässä vaiheessa olisi varmaan hyvä, jos joku tietää ja tuntee näitä autoja, että mitä näille kannattaisi tehdä, niin kaikki vinkit otetaan vastaan. Vaikka noita VKC jonkun verran on rakentanutkin, mutta en ole koskaan LS enkä tämmöistä modernimpaa kasia ole tehnyt, niin enemmän niistä mitään tiedä. Niin kaikki vinkit otetaan vastaan. Kannattaa laittaa kommenttia. Kyllä mä niihin jotain vastaan pääsääntöisesti. Ja sitä rataa. Ja ensi kerralla varmaan aloitetaan siitä, että mä luulen, että ensimmäinen juttu ovet pois, sisusta pois ja lähdetään suunnittelemaan turvakaaria. Ne on kuitenkin ne, mitkä mulla täytyy olla ensi kesänä radalla. Ja sitten jatketaan siitä eteenpäin. Eli jatketaan seuraavalla kerralla. Kiitos kun jaksoit katsoa tähän asti ja morjens!